Mites mitä Oonalle kuuluu? Sitä taisi jäädä pysyvästi Ranskaan sen Kekkulin luo. Ootko milloin viimeksi nähnyt sitä? On siitä aikaa. Kyllä me soitellaan. Kävin muuten moikkaamassa Seppoa matkalla. Ai jaa. Siis onks vaarilla kaikki kunnossa? Oo, loistavassa. Se jakso nalkuttaa ihan entiseen malliin. Eihän se juo. Ei edes saunakaljaa. Mulla on hirveä ikävästä. Onhan sä voit lähteä äitis luo, jos täällä alkaa ahistaa. En mä halua. Mutta mulla on kaikki kaverit ja semmoista. Ja mitä muuta? Joku misukka? Onks vakavaakin? No ei vissiin. En mä sille kuin pelkkä seksilelu. Sitäkin mulle tänään on harjoitettu. No mut oot kuitenkin seksileluksi asti päässyt. Naisista nyt ota selvää ite pirukaa. No, mut onks sulle ja Naara kaikki hyvin? Joo, loistavasti. Onneksi on neuvoantavaa mukana. Kelpaako vinkki? Rakas Iida, olen niin pahoillani.